Oh. Damn. Can escape that way. Oh no, this is going to hurt. So she, this is like 4 times she hits her head. Ouch. Porrasturva, that's she fell on her face. Ouch. Okay, what? Deja vu. I need to show you something. Finnish steel helmet, and it's not really hit proof. Like you see there's an actual bump here, which I got by dropping this on the floor. But since this is a game, we are going to go with the video game logic here. Second World War Finnish helmet. One guy was just drinking coffee downstairs. Jaa, tämä se on vain outo tilanne. Vähän. I would say so. Tiedätkö, että jos olisit nukkunut yhtään pitempään, niin mä olisin joutunut perimään sulta vuokraa. He's a bit like a cool from the Fallout. Vittu loistava. Toinen sadistinen sekopää. Ja. Yeah. More the merrier. Se on paha enhän luottaa ihmisiin, kun on kerran saanut nukkuessaan polttopullosta naaman. Aa. Somaa kuiten, ettei se ollut täynnä se pullo, tai niin me ainakin luulen. Minä en tunne sinua ja voipi olla turha aikasta sanoa tätä. Mutta anteeksi, että iskin sulta tajun kankaalle ja sijoin sinut penkkiin. That's normal in Finland. Että jo mut kierimmän nuo portaat alas. Niin, ehkä mä olisin voinut vaan koputtaa aika. Voinko mä saada mun kamat takaisin? Tämä voi olla pöliä vetoa, mutta kaipa minä tavallaan olen et sulle velekaa. Mä etin yhtä ihmistä. Ketä? Miestä. Miestä? No koko miakin. Joo, mutta se on mun. Tumma tukka, ruskea nahkarotsi ja hyvä perse. Okei. Kaikki hyöt on jo viet. Meri on kalaa täynnä. Niin. Ja kuolee ja ruumia. Enpä ole nähnyt sitä sorttia harmin paikka. Mikä homma hautojen kanssa? Juha ja Edvin, net mie hautasi jo jokuse aikaa sitten. Kuulin asenlaukauksen keskellä yötä ja menin katsomaan, mikä homma. Hmm. Mie löysin net kuolleina.
ja piti että hauttaan, ennen kuin elukat tai joku muu syöpi rievut. Ja tuli aikeissa lähteä tankkerille. Niin oli sopinnet joku aika sitten ration välityksellä. So two empty beds in a bunker. Edwinin tyvär oli niille lippu, eli sisäänpääsy tankkerille. Aha. Ilmeisesti tankkerin porukka tarvii nuorta väkiä rakentamaan parempaa tulevaisuutta. Ähä. Vaikea sanoa. Ehkä se on noin. Tai sitten se on vaan orjuutta ja ihmiskauppaa. Probably. Niin en rupiaisi semmosen, että lähdetään aavalle merelle ihmisten kanssa, joita ei edes tunneta. Vaikka ne sanovatkin, että jossain on paikka, missä asiat on paremmin. Mitä sä ajattelit, että tapahtui? Esko saa jostain vihiä, että Juha ja Edwin aikoivat lähteä sinne tankkerille. Mie luulen, että Esko oli niitä vastassa ja pilasmuiset suunnitelemat. Mie kirvasin sen maan rakkoon ja olin valmis päätämään sen surkia elämän. Vaan mitenpä mie sen toistaisi ja mitäpä se etes hyöväisi. Miksi ne eivät vaan voineet ottaa sitä mukaan? Joku päivä mie vielä jätän tämän sekkoilun. Mitä sille penskalle tapahtui? Minä en tiedä. Sikiö riepu, kun tämmöisessä maailmassa pitää elää. Mitä sä suunnittelet? Tuumin vain lähtiä johonkin. Johonkin, missä on vähempi levotonta. Ja mie tahtoisin vain löytää jotain. Mitä meinaat? Rauhan, rakkauden ja tavaa elämää. Sodassa. Onnea sen kanssa. Kuka on vihollinen? Homo sapiens. Jaa, ehkä se olisit voinut levätä vielä vähän. Oletko löytänyt hyviä sulhasehdokkaita? Enpä ole. Vuosi vuodelta porukkaa vain kuolee enempi. Jos ei luot hinnin säteilyn. Toivottavasti sä löydät sen rakkauden, mitä etit. Voipi olla vaikeampi homma tällä pärställä. Mie pian, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Mitä sä ajattelet Eskosta? Siitä ei oikein ota selvää. Mutta joo, en tiedä, voi olla varma, mutta mie luulen, että se yritti tappaa minut. Se halusi lähteä sinne tankkerille, mutta jätkät sulki sen ulos siitä. Sitten siitä tuli helvetin pahan sisunne ja katkera hullu. Mie tiesin niitten perheen ennen katastrofia ja sottaa. Työteliästä väkiä. Mutta mie se luulee, että Esko halusi erilaista elämää. Sitä hakattiin aika paljon, kun sen niskuroitti. Mie muista yhdenkin kerran, kun sen isä piti sitä kiinni ja äiti hakkas. Ähä. Aikamoista. Niin. Ajat oli erit ja kovat. Ei sit myöhemmällä iällä sillä alako vintata päästä. Aha. Ehkä se piti, että elämä on epäreilua ja ajatteli, että koko maailma on sitä vastaan. Loppuviimetteeksi ei enhän pitänyt mitään minne. Minä en yhtään tiedä, missä sen porukat nyt ovat. Moro. Vili Joenesko. First impression didn't go very well. Well, it is what it is. He got a petrol bottle in his face. He considered me trustworthy. He was daring enough to give my gun back. His face is burnt pretty badly. He must have nerves of a steel. Looks like he's wearing helmet as a protection for more to come. Doesn't know anything about Toivo. Buried two friends in his yard. They died in a car crash. Okay. Okay, is there a exit in this house? Yeah, yeah. Palannut patio. Tuuli puhaltaa luoteesta. So somebody actually threw a petrol bottle in his face. Lepää rauhassa, Juha. Lepää rauhassa, Edwin.
Maitokärryt. Näyttäisi, että niillä on liikuteltu jotain muuta kuin maitotonkkia. Mm. Like luck bodies. Okei, okay, sotti siis the second house. Muistilappu, jonka tiputin hyllystä. Note. Blood on and key and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 sons. Okay, interesting clue. Paljon rakkausnovelleja. Aha, okei. Okay. So that checks out. Saanajärvi and ratapiha. Saanajärvi. Ratapiha. Okei. Okay. I wonder if this is all about ruins or human ruins. Sen mukaan raiteet kääntyy halliin. Okay, works. Saatana, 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 saatana. Tosi pitkä ja synkkä tunneli. So maybe the bunker is this way. Rankka kyyti. Kuski taisi lentää suoraan tuulilasin läpi. Verta kojen laudalla ja penkeillä. Lattialla on joku avain. Key. So they were a traffic accident in which the two guys 6, 2 out of 2. Okay, so this is all combined. And there's a dragging marks going south. Okay, so yeah, that guy buried them.
1949. Alli, 8.1.1949. Keino, keinumassa tuulessa. Jotain romua ja metallilanka. Nappaan sen myöhemmin, jos keksin sille käyttöä. Okei, okay, wire. We got the wire. These look really children's drawings, which is pretty good. Okay, this is the major cataclysm. Yeah, generic alert sound. So that's Ollie. Okay, so the phone opens the shelter door. It's some kind of nuclear winder. Okay, this is the... Okay, he had the key which he dropped from the in the barn downstairs. Or hid. Se on liian matala. One thing we could use. Pitää koittaa jotain muuta. Didn't I get wire? Pitää koittaa jotain muuta. Okei. Okay. Pocket handle. Yeah. Okay, now I got the wire. Or pocket handle. Yep, that works. Okay, so one slash two. So we have two keys now. So let's get this way. This was pretty... South road was pretty interesting. Se ei tunkeutu ja tammutaan. Hey. Terve. Asutko tunturin lailla? Jo vain. Mun pitäisi päästä radiomastolle. Eipä tuo taija onnistua. Miksi? Met yritämme pysyä turvassa. Met haluamme elää rauhassa, joten me emme ota vieraita vastahan ilman hyvää syytä. Ei sulla olisi tarjota jotakin vastineeksi. Onko teillä sähköjä? Ei. Mä voin järkätä ne, jos te päästätte mut vilkaisemaan mastoa. Jaa, no miepä otan puheeksi, kun seuraavan kerran kävä sen ylöhäällä. Milloin se olisi? En yhtään tiedä, sen näkee sitten. Mä etsin roikkaa.
Jo vain met sulle roikan löyvämmän. Voisit sä hakea sen mulle? Miepä haen, työr hyö. Älä unohda puhua siitä meidän diilistä. En suinkaan. Okay, that's a three. So I can probably forward those electricity somehow. Extension cord, yes. Hetkisen kesti, mutta tässä se nyt on. Kiitti. Me juttelimme siitä sinun tuumasta. Jospa sie keksisit sen tueksi jotain. Sitten mie voisin viiä sinut mastolle. Nähdään. Elve calm, quiet and confident. I believe that she has an extra pair of eyes watching her back. A part of community which sniffs top of the field and might be my only chance to gain access to the radio tower. She can talk with other members of her community about my visit. I just need to prove to them that it's possible to deliver electricity to the top of the field. Make it happen somehow. Isot panssariovet numerolla 4. Okay, so this is the number 4. Tärkeän näköinen kyltti. Pääsy ilman lupaa kielletty. Figures. No, se on melko varmasti jo vanhentunut. Probably. So let's see. Okay, so we need a code. Do we need a code and keys? Okay. Was it 26? Okay, 27 or 28. These kind of markings. Hätäsulkuventtiili. Thanks for following Gunho Guns. Idea. No, I don't. Probably. So that's a locking key that's used in a security. Se on kiinnitetty niiteillä. Well, not two keys. Ei se toimi. I could try to break into everything, but
Yeah. Hätäsulkuventti. So it's probably going to drop down the... Isot panssariovet. Doors. Press. Onko tietoa panssariovien koodista? Here we go. Jos mie sen tietäisin, niin kyllä mä olisin sen sulle kertonut. Et sä tuu tietämään mitään suojasta, numero 4. Se oletko huoltohalli? Mun pitäisi päästä sinne sisään. Et panssariovet ei aukia ilman sähköä. Siellä on hätäsulkuventtiili, mutta sitä voi käyttää vain ovien sulkemiseen. Ja. Mitään muuta sisäänkäyntiä siellä ei ole. Juha ja Edwin, ne tiesi enempi, mutta ne on nyt pois. Ne ruukasit toisinaan käyttää suojaratiota, mutta sen enempää minä en tiedä. Vaan jo vain mie sulle se ovikoi anna. Toka numero on vähän suttunen. 994352. Joo, saattaapi olla kahvista tuo tahar. Yeah. Vissiin se on 9. Taikka 0. Mä löysin tämän paperin yläkerrasta. Se on koodi. Se oletko sinun itse selvitellä, että mikä? Onko sillä merkitystä tässä vaiheessa? Siitä minä en tiedä, mutta tämä on periaatekysymys. Matter of principle. Okei. Okay. Siinä on avain ja valoja. This is so mega finish. So finish. Kyllä, tämän enempää minä en siitä enää puhu. Key and lights. Okei, okay, thanks. And this is broken. Metalliniitti. Työkalupakissa on pora. Okei. Okay. She's going to MacGyver this out. Need my toolbox. Hand drill. Works without electricity. Nice. Although this is pretty understandable after the massive catastrophe and nuclear war or whatever. Not many things are working. That looks so easy. Kumiletku, jossa on piuhoja. Okay, so... Okay, luckily somebody had numbered them. So... Is it 9? Probably not. And the zero is 11th. Yep, that seems to be working. There was small clue in a sound that 10th makes. And then we need to press the 10. Okay. Works. Full of empty. Se on bensasäiliö. Although,
We could use some gasoline. Two-stroke fuel, okei. Okay. Paide kolmosen raiteet menee suoraan. Out of gas. Oh, she must be an engineer of some kind. Knowing way too much of things. Hyvät höyryt. Hyvät höyryt. Aggregaatti. Se tuottaa bensan avulla sähköä. Okei, okay, nice. Do we have a... Okei. Okay. Aggregaatti. So I need to get the aggregate to the train. Vaihde kakkosen raiteet menee kohti vaihde kolmosta. So we need to... Toimii, mutta se pitäisi yhdistää vielä radiomastoon. Okei. Okay. So, 4R01. 3RB1. Okay, so these are things that I electrified. Or did I? Yes, I did. Or maybe not. 4R01, 3RB1. I didn't electrify them. But I should. Yeah, no wonder they have a... No wonder this game has a fast travel. Okay, now it's all light up. So, I'm driving it here. Simple solution. Okay, maybe she's hitting the head again. Okay, it's lodged well in the
the train over here. Do I need more gasoline? I suppose I need for the car or something. Other that has two-stroke fuel, car might run pretty badly with it. So now, three RP1. So we need to engage that. Let's see if this is the last one. Se on nyt tankattu. Okei. Okay. Rule of three. Basic game design. Rule of three. But then again, you need to try same thing several times in this game. But it has been pretty self-evident. And luckily the tracks are leading to the right direction. I wonder what kind of mocap developers had. Kulunut hamma siinä. Okay, so we probably need to get the malli B4SED. Probably we're going to give out. And we might need a spark plug. Yeah. Kulunut sytytystulppa. Koko ei täsmää. Koko ei täsmää. That works out. Pahasti kulunut. Uutta huutas. Se on väliä. Okei, okay, it's too loose.
Mä tarviin osia aggregaattiin. Mitä sä olet vailla? Mulla ei ole tälle tulpalle enää tarvetta. Selvä. Se vi started with this, so let's take... Tulppa. A8, KV, middle, XS, middle. 1, 2. Okay, that's probably a size. Tässä. Kiitti. So it was a loose, so let's take a bigger number. Myöhemmin. Seuraavan kertaan. Now it works. Olisi tarvetta samoilla mitoilla olevalle hihnalle kuin tää. Me ei tarvin ensiksi takaisin niitä minun tölkkejä. Ahaa. Myöhemmin. Yeah, that's what I was afraid of. That. Okay, one can. So... Tyhjä koiran ruoka. Okay, so one full. So that explains the kid got the dog food. I hope there's the other dog food cans, because that was total pixel hunting. I mean total pixel hunting. Mä löysin sun koiran ruokapurkkeja. Hyvä. Mä tarviin osia aggregaattiin. Mitä sä olet vailla? Olisi tarvetta samoilla mitoilla olevalle hihnalle kuin tää. Tässä. Okei. Okay. Okei, okay, so this is the model number. Okay. Kiitti. Figures. Myöhemmin. Onko tietoa? Jos mies... Seuraavan kerran. Okay, this new. Pitää säätää sitä eka. Well, let's see now. Bensatankin kor... Okay. It doesn't have a gasoline. Yeah, I was wondering because it didn't give any kind of sound. Solve everything else and... Now it works. Okay, movie logic. Do we know any numbers? Might be a special number.
Well, at least it now works. Pikainen käynti vaan. Ei, met menemmä sitten. Aika on oikea. Onko olemassa joku tietty syy, miksi mä en pääse sisään? Et emme tunne sinua tarpeeksi, mutta ei se ole ainut syy. Teillä on säännöt. Mä tiedän, mitä se on. Meillä on muurit ympärillä yhteisössä. Ja lämpimät talot talvella. Onhan monilla yhteisöjen ulkopuolellakin. Mutta ennemmin tai myöhemmin, väärät ihmiset löytää ne. Ne tulee raiskatuksi ja tapetuksi. Tai viedään orjiksi. Muurit on siunaus ja kirous. Melkein jokainen epätoivoinen haahuilija yrittää päästä sisään tavalla taikka toisella. Kun kylmä tuuli alkaa puhaltaa ja lehet tippuu, enempi ihmisiä yrittää löytää suojaa. Miten se teidän yhteisö hoitaa nämä tämmöiset immeiset? Vartijat yleensä käsittelee ne eri vyöhykkeillä. Toimarit, siksi me niitä kutsutaan. Jos tunnetaidot puuttuu, työ on sun. Emotional skills. Pistää kaikki turhat vaeltelijat katoamaan, tavalla tai toisella. Se ei ole kovin yleistä, että ihmisiä pääsee sisään. Riippuu, mitä ne osaa tehdä. Sama kuka sä oot ollut menneessä maailmassa, jos sulla ei ole tarvittavia taitoja, pääsy kielletty. Mitä ne muut syyt on? Vuosivuojen jälkeen syrjintää valtion toimesta. Meitä tutkittiin eri rotuna. Mm-hmm. Pakotettiin puhumaan suomia. Ennen katastrofia ja sotia. Ennen niitä. Se on harmi kuulla. Nähdään. So now I need to figure out what is the correct number so I can speak with the... I think that's going to go... The phone is going to the bunker and to the kid. But... Okay, let's test this number.